Niin, hyvä yleisö, ladies and gentlemen, minä damer och herrar. Minun nimeni on Maria-Kaisa Aula ja olen tämän lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelman hankejohtaja ja ohjausryhmän puheenjohtaja. Minulla on ilo toivottaa tänne tervetulleeksi ministeri Sanni Grahn-Laasonen ja myöskin meidän kansainväliset vieraamme Steve Goodman from the Morning Lane Associates London and Professor Monica Martinussen from the Arctic University of Norway. We are in Finland launching a broad holistic reform of child and family services with the approach of transforming it from the administration and organization centered to the child and family centered. And we are doing that in a broad cooperation across the administrative and other borders and lines. Eli lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelmahan on hyvin laaja, kokonaisvaltainen, pitkäjänteinen ohjelma, jossa tavoittelemme muutosta organisaatio- ja ammattikuntalähtöisyydestä lapsi- ja perhelähtöisiin palveluihin tavoitteena ja mielessämme sekä tehdä lapsille, nuorille, perheille parempaa arkea, enemmän hyvinvointia, mutta myöskin pitää mielessä kustannukset ja siitä näkökulmasta veronmaksien kannalta kustannusvaikuttava kokonaisuus. Muutamme hieman tätä aikataulua, koska ministerin aikataulujen takia, ja johdattelen teidät tähän tämän päivän konferenssin teemaan, mitä opittavaa meillä on muista maista ja toisiltamme tämän ministeri Grahn-Laasosen avauspuheenvuoron jälkeen. Mutta minulla on suuri ilo pyytää ministeri Sanni Grahn-Laasonen avaamaan konferenssimme, ja haluan tähän alkuun heti sanoa, että hän kun konkretisoi ja personoi sitä yhdessä tekemisen kulttuuria ja toimintakulttuurin muutosta, jota olemme tässä LAPE-ohjelmassa viemässä eteenpäin.